sieltä alle puu, teki jumppaliikkeitä. Hän hengitti juuri syvään, kun yhtäkkiä kuuli masunsa purisevan. Oho, puu hämmästeli. Boom! Ihan parhaat bileet ikinä. Onks teillä kuumainen tunnelma? Hyvät naiset ja pahat naiset, kertosään! Minkä takia te olette lähteneet Boomille? Me kuultiin äärettömän hyvää juttua viime vuodesta, niin totta kai tänään mukana. Ja. Mikä Boomissa on parasta? Ei me tiedetä vielä, toivottavasti niin. Kalsarivihdus. Kuumin neitsytmatka on nyt periaatteessa ohi. Miltä tuntui esiintyä Kuumilla? Oli ihan tosi hauskaa. Olen ihan yllättynyt, että ihmiset jaksoivat jotenkin keskittyä ihan niihin hitureihinkin, mikä oli aika mieletöntä. No. Olin ihan yllättynyt positiivisesti tästä hommasta. Oh, Margarita. Oh, Margarita. Voi enää mennä. Valta. Ai, on muistoja vain. Silloin kun se tyvikalju saa niinku kiilotettua. Voi ei, se lähtee mun homma. Koska on niitä ollut? 2010 video. Minkä takia Kuumilla on niin siistii? En mä tiedä, tää on eka kerta, mutta tää on ihan vitu siistii. Kuulan kahvisen aamusta tuoksua kaikille kotikatsomoihin asti. Kunnaria olet tehnyt Kuumilla? Mitä sä kyselet? En yhtään, ei ole yhtään kunnaria, ei ainakaan niin kuin yhtään isänpäiväkorttia koskaan tullut eikä muutakaan. Kuumilla on aina loistava meininki. Ja 95 vuodesta saakka, kun on käynyt täällä soittamassa, niin mikäs siinä paranee vanhetessaan? Siis mä en, mutta Kuumi. Tää on vaan ihan loistava risteily. Täällä on niin nastaa jengiä. Ja niin kerrankin on kiva nähdä, että suomalaiset tulee, että sä pailaa ja kaikilla on hauskaa, hymyillään, ollaan ystävällisiä. Niitä kartan herran, niin napaus voi. Hauska biisi, ihan paska! Viikon loppuna rinkaan,
yhtä kiva. Ja tästä näkee niinku vuosien saatossa, kuinka se on vaan kehittynä. On. Kyllä huomaa, että sanotaan näin, että Kuomi voi laskea näistä vuosirenkaista. No hei kaikki naiset ja herrat ja kaikki siltä väliltä. No niin, tässä on Elastinen, terve. Nyt kaikki hilaa perseensä Ocean Clubille. Aloitetaan 15 minuutin päästä. Tilanne tulee olla erittäin kuumottava. Mitä sä meinasit tila juoda? Mä ajattelin juoda tätä. Tää on aika vitun. Mikä buuki, hyvät